Veikkausliigakausi 2022 pyörähtää käyntiin Seinäjoella 2.4. kun SJK isännöi Helsingin IFK:ta. Mikä hienointa, niin tällä kaudella meillä on myös ennakkostudio ja ennakkostudiossa tänään asiantuntija vieraina Tero Mäntylä, viime kauden SJK-pelaaja ja Mika Ojala, pitkän uran tehnyt jalkapalloilija ja nykyinen SJK:n akatemian talenttivalmentaja. Tervetuloa äijät. Kiitoksia. Kiitos. Mennään suoraan asiaan. Käydään kotijoukkueen pre-seasonia vähän läpi. Miltä SJK:n valmistautuminen kauteen on näyttänyt teidän mielestä? Mä voin aloittaa, että mun mielestä jätkät on näyttänyt ihan hyvältä. Tiettyjä muutoksia on tullut valmentajavaihdoksen myötä. Nyt sanoisin, pelisysteemi on suunnilleen pysynyt samana, että ollaan pelattu 3 alakertaa ja wingbackeillä ja tota noin. Siltä osalta ei nyt välttämättä niin kuin ryhmityksen mukaan ole tullut muutoksia, mutta tietysti pelaaja on vaihtunut ja kuntotasoltaan joukkue näyttää hyvältä fyysiseltä, niin kuin fyysiltä ominaisuuksiltaan näin alkukauteen. Se pohjautuu paljon tuo alun pelit on aina vähän semmoisia, niin se ei välttämättä rakenne ole, tai taktisesti asiat on ihan kohdillaan vielä, että silloin mennään lujaa ja vähän välillä päättömästikin, niin mä luulen, että se on ihan hyvä asia, että pojat on kunnossa. Kyllä. Ja sit pitää muistaa, että tänä vuonna niin valmennustiimi on tullut aika paljon lisää porukkaa, että et niinku selkeästi panostettu myös valmennustiimiin, fyysiseen puoleen, sinne on tullut fysiikkakoutsiin lisää, ja pelaajisto on muuttunut aika paljon viime kaudesta, että paljon nuoria pelaajia tullut sisään, ja sitten vähän kokeneempia, mutta vähän erityyppisiä pelaajia, mitä SJK:lla oli viime vuonna. Että noi Honka vastaan, niin pelin päästä liigakapin finaalista, niin mun mielestä voi sanoa, että aika onnistunut priisis on sitten kuitenkin ollut. Ja saatu niitä uusia pelaajia tuotu pelitapaa sisään, niin kaikki mun mielestä vaikuttaa aika hyvältä. No uusista pelaajista sieltä kiinni keskisektoriin, niin sanotusti Matej Radecki, paluumuuttaja puolustuksen keskelle, ja sitten uudet pelaajat Alfie Bates, Jake Dunwoody. Siinä varmaan sellainen SJK on keskustan sydän. Miten sä luonnehtisit näitä uusia jätkiä, kenen kanssa sä et viime vuonna pelannut? No siinä on, jos nyt joutuu vähän alustaa tässä, tietysti keskellä on muuttunut pikkusen. Tikkanen on erityylinen pelaaja, joka pelasi viime vuonna keskellä, kun taas Matej, että Tikkanen näyttää tällä hetkellä, että hän pelaa siinä oikealla puolella ja Matej hoitaa sitä keskustan tonttia. Ja sitten siinä on keskikentältä on poistunut Hannola viime kaudella, loistava kausi Seinäjoella ja nyt on sitten Helsingissä. Ja on ehkä erityylisiä pelaajia sitten Bates ja toi Dunwoody siinä keskellä, että tuntuisi siltä, että siinä on Bates ja Dunwoody tarjoaa kyllä niin kuin silleen työvoimaa ja niillä on ihan perus hyvää syöttötaitoa, mutta semmoista Hannolan myötä on ehkä poistunut vähän semmoista yksilötaitoa tai yllätyksellisyyttä jonkin verran, mutta mä näkisin, että toi peli on ehkä myös enemmän kollektiivista sitten taas sillä tavalla, että joo, sieltä on, jos nyt sanoo, että Hannolan myötä poistui pikkusen syöttötaitoa keskeltä, niin se on sitten taas niin kuin kollektiivisesti toi peli on niin kuin parempaa. Mut siinä on, ja sitten Matej taas, Tikkasen on hyvin erityylinen pelaaja, vaikka pelaavat samaa paikkaa. Matej keskikenttäpohjapelaajan tai keskikenttämiehen koulutuksella pelaa nyt keskimmäisen topparin tonttia, että on pallovarma kaveri ja varmasti niin tärkeä palanen siinä pelin rakennusvaiheessa ja myös niin kuin puolustustyöskentelyssä, mutta sitten taas en usko, että nousee yhtä hanakasti niin kuin keskikentän pohjalle pelaamaan niin kuin Tikkanen teki viime vuonna, että pieniä muutoksia ja ihan mielenkiinnolla odotan, että mitenkä tuo niin kuin dynamiikka lähtee toimimaan sitten tuossa ekasta pelistä lähtien. No mitäs Mika, mainitsit nuoret pelaajat, niin mitä sä luonnehtisit näitä uusia nuoria ja viime kaudella pelanneita nuoria?
No joo, mun mielestä siellä on tosi mielenkiintoisia nimiä. Et jos vaikka aloittaa Tuomas Kaukua, Vertti Hänninen, Rops kaksikko tuli ykkösestä viime vuonna nyt tänne, niin mun mielestä siinä on kaksi semmoista nimeä. Hänninen siihen keskikentään, mitä Tero sanoisi Hannolasta viime vuonna, niin pystyisi olemaan vähän samantyyppinen, enemmän se pallollinen pelaaja verrattuna Dunwoodiin ja Batesiin. Ja sitten Tuomas Kauko on mielestä, mä odotan häneltä itse asiassa läpimurtoa tällä kaudella siellä ylemmällä oksalla. Et hän on ollut mielestä talvella tosi terävä, tosi hyökkäysvoimainen, hyvä yksi vastaa yksi, pystyy luomaan tilanteita. Mutta sitten kun mietitään, että siellä on Jake Jervisi, Denis Olinikki, Diego Rojas, pienikokoinen taiturimainen vasuri tuli sinne, yksi vaihtoehto lisää. Sitten on Daniel Hawkins. Et niinku kilpailu on ihan älyttömästi, mutta kyllä mä seuraisin tänä vuonna, ja tuun seuraamaan kyllä tosi mielenkiinnolla noita nuoria kundeja, että kuka sieltä pystyy ottaa sitä peliaikaa ja paikkaa siitä avauksesta. No SJK on siinä mielessä mielenkiintoisesti ja sanotaanko älykkäästi koottu joukkue, että selkeä pelitapa, selkeät roolit ja tuntuu, että joka pelipaikalle on kaksi pelaajaa. Onko se tarkoituksenmukaista, että on hyvin samantyyppisiä pelaajia, tavallaan toinen vaihtoehto aina joka paikalla? Ehdottomasti. Niin onhan se ainakin ideaalitilanne niin kuin coachin näkökulmasta. Että se, että sä tiedät, että jos tulee loukkaantumisia, pelikieltoja ja muita, niin sä pystyt aina lyömään vähintään yhtä hyvän tasoisen kundin sisään siihen, joka tietää pelitavan ja varmasti on mietitty myös sitä, että minkä tyyppisiä pelaajia on hommattu jo seuraan. Niin se, että se tukee sitä pelitapaa, ei tarvitse lähteä muokkaa koko systeemi uusiksi, kun joku pistetään sisään, vaan se voi pystyä hyppää saman tein siihen samaan rooliin, mitä se toinen jätkä on pelannut siinä, niin toihan luo niin coachille mahtavan tilaisuuden niin käyttää sitä koko arsenaalia helposti. Joo, ja kyllä tuossa niin nähdään nimenomaan, itse olen tarkastellut tuota puolustuksen kokoonpanoja, niin selkeästi Hetemai ja sitten Radetski on pelannut sitä keskimmäisen topparin paikkaa, eli Tikkanen, vaikka pelasi loistavan viime kauden, niin häntä ei ole nyt peluutettu siinä, vaan selkeästi haetaan keskikenttäkoulutuksen käynyttä miestä siihen keskimmäisen topparin rooliin, ja sitten on nämä laitatopparit on puolustajia koulutukseltaan. Toki Tikkanen on keskikenttäpelaaja koulutuksella, mutta kuitenkin Tikillä oli pohjaa siihen. Ja sen verran, että kyllä siinä pikkusen on sitten taas ero, ja sulla on kaksi hyvää kaveria samalle pelipaikalle, mutta tietysti niiden erityisominaisuudet on sitten, joku on jossain näissä aina parempi kuin se toinen, niin siinä pystyy pikkusen sitten kuitenkin muokkaamaan, mutta silloin hyvin pitkälti, niin kuin sanoit, niin se on ihan sama, kenet sä vaihdat, niin se pelin sisältö ei tule nyt toivon mukaan niin kuin muuttumaan niin paljon, että se aiheuttaisi suurta muutosta niin kuin siinä pelin sisällä, vaan niin pystytään hyvin tehokkaasti kierrättämään koko joukkuetta ja käyttämään kaikkia pelaajia. Ja sitten taas niin kuin ne tietyt ominaisuudet voi tuoda sitä pientä ekstraa siihen tiettyyn tilanteeseen, jos pelissä kaivataan jotain tiettyä osa-aluetta paremmaksi, niin sä voit yhdellä vaihdolla muuttaa sitä pikkusen sitä pelin kulkua. Kyllä, just vaikka muuttamalla sitä keskikentän kolmia tai kahden yläoksan pelaajia, niin sä saat roimasti enemmän ehkä pallollista osaamista, ja sitten taas sä pystyt vaihtamaan se enemmän puolustavampaan muotoon just Dunwoodin, Batesin ja muiden osalta. Et siinä on niinku hyviä asioita, mitä pystyy myös pelin sisällä valmentaja reagoimaan tänä vuonna ja muuttaa sitä joko hyökkäävämpää tai puolustavampaan muotoon. No mitäs yksilötasolla pelaajien näkökulmasta? Tarkoittaako tämä sitä, että me ei nähdä esimerkiksi Mehmet Hetemaita ja Matej Radetskia missään tapauksessa yhtä aikaa tänä vuonna kentällä. Tai Monrealia, Voltsinskia. Onko siinä lyöty lukkoon niin, että tämä pelaaja on tälle paikalle ja jompikumpi pelaa? Ei. No ehkä mä en tiedä, nähdäänkö me Mehua ja Mateita samaan aikaan kentällä. Siinä tapauksessa, jos jompikumpi pelaa, niin pystyy molemmat pelaamaan myös keskikentällä. Että riippuen pelaajatilanteesta varmasti, jos tulee loukkaantumisia ja kyllä mä sanoisin, että Mehu pystyy ja onkin pelannut myös sitä oikean topparin paikkaa tässä hallikaudella, talvikaudella, että siihenkin pystyy klaaraamaan. Voi tietysti olla samaan aikaan kentällä ja myös hyökkäyspäässä, niin jos tarvitaan maali, niin kyllä sillä tarvitaan kaksi hyökkääjää kentälle. Että kyllä silloin Rafa ja Monreal toivottavasti löytyy kentällä, kun ajetaan peliä takaa ja vähän aikaa kellossa, niin kyllä mä silloin toivoisin, että molemmat hyökkääjät on kentällä. Kyllä, ja sitä yläoksaakin pystyy muuttaa, jos siinä on periaatteessa 20 hyökkää, niin sä pystyt muuttaa se 1-10 ja 2 hyökkää, niin silloin me voidaan nähdä Monreal ja Polzinski molemmat silloin kärjessä.
kärjessä, että sitä pystyy helposti muokkaamaan tiettyyn tapaan. Ja sitten tulee just mitä puhuttiin, loukkaantumisia, pelikieltoja, niin varmasti se elää kuitenkin se kokoonpano. Meillä ei vielä kokoonpanoja ole tiedossa, mutta Mika, sä pohjustit vähän sun, kyllä. Sun oma avauskokoonpano. Kyllä. Sanotaan näin, että sä et ole edustuksen valmennustiimissä, mutta hyvin lähellä. Niin kyllä. Kerro, mikä on sun veikkaus avauksesta HIFK:ää vastaan? Joo, tällä hetkellä niin mä uskoisin, että Uusitalo aloittaa maalissa. Sitten siinä on kolmen topparin linja, Valencia, Radetski, Tikkanen. Sitten on Pablo Andrade, vasen wingback, Sertsa takaa oikea wingback, Bates ja Dunwoodi keskellä. Ja sitten yläoksilla on Olinik, Jervis. Ja sitten Jose Pablo Monreal aloittaa piikissä. Se on mun veikkaus tällä hetkellä, jos kaikki on vaan kunnossa, kaikki menee niin kuin pitää, ei tule mitään takapakkeja enää. Ja sitten siellä niin kuin puhuttiin, siellä on vaihtoehto, Håkanssi ylös, Kaukua ylös, Rojas, Wolczynski voi pistää kärkeä, Niko Markkula toivottavasti on kuosissa, niin oikea wingback. Martti Haukia pystyy pelaamaan toppariin ja wingbackiin. Et siinä on niin kuin tosi paljon vaihtoehto, Östi maaliin. Toi on mun veikkaus, millä lähdetään HIFK:ää vastaan. Ja kuulostaa siltä, että työkaluja Kommesilla ainakin riittää. Kyllä, tuossa aika hyvin tuosta niinku pohjustuksesta avautuu se, että kuinka paljon niitä vaihtoehtoja on, että SJK ei tule olemaan millään tavalla helppo scoutattava tänä vuonna. Toki jos jossain vaiheessa peli lähtee kulkemaan niin, että sä pystyt pelaamaan eikä tule pelikieltä ja muuta, että sulla on sama kokoonpano jatkuvasti. Mutta ja näkisin justiin sen, että sieltä pystyy yhtäkkiä yhtä kahta pelaajaa vaihtaa, jos on vähän semmoinen tilanne, että jotkut kaipaa pikkusen lepoa, niin ei ole mikään ongelma tehdä näitä muutoksia sitten pelikohtaisesti. No vastustaja, heidänkään kokoonpanoa ei tiedetä, eikä tunneta HIFK:ää varmaan yhtä hyvin kuin SJK, mutta Mika, nosta pari pelaajaa esiin, mielenkiintoisimmat hankinnat. No joo, varmaan Beettu tulee nyt ensimmäisen tietenkin, että saadaan ton kaliberin veskari tänne. Portugalin maajoukkue veskari on ollut muutamissa kisoissa ja Sporttiin kasvatti, niin tulee tänne 39-vuotiaana vielä niin kuin kokemaan uuden mahdollisuuden ja niin kuin uran erilaisen mahdollisuuden saa nyt. Tietysti Helsingin IFK on iso muutos valmennuksellisesti, eli Joaquin Gomez tuli tänne, Bernardo Tavares sisään ja uusi myös portugalilainen veskakoutsi. Tällä yhteydellä he pystyivät varmaan saamaan Beettun tänne pelaamaan ja maaliin, mutta hän tulee ehdottomasti olemaan yksi tosi ehkä mielenkiintoisin jopa pelaaja tällä kaudella koko liigassa. Miten niin kun heillä tulee varmasti ja niin omissa papereissa tulee olemaan haastava kausi, paljon muutoksia, paljon uusia pelaajia, vaihtuu kaikki systeemit, niin silloin veskari pitää olla semmoinen, joka pystyy kannattelemaan sua tässä liigassa, jos sä haluat säilyä ja tapella niin kun paremmista sijoituksista, niin nyt heillä on semmoinen siellä. Ja sitten ehkä toisena niin Eero Markkanen pitkän kierroksen jälkeen Real Madridista niin Taimaaseen ja Orange County Jenkkeihin ja nyt takaisin liigaan, niin kaikki tietää hänen taidot, target, iso tyylinen, loistava vasuri, niin ehkä hän pystyy tuomaan tarvittavat maalit niin IFK:lle sinne yläkertaan. No Tero, entinen Helsingin IFK-pelaaja itsekin, jos jossain seurassa on seurauskollisia pelaajia, niin niitä löytyy kyllä HIFK:stä. Ketkä sanot, nostaisit sieltä esiin? No, Jani Barry Beckman on yksi tietysti ollut pitkä aikaa IFK:ssa ja sitten Jukka Halme. Siinä on mies, joka on kokenut se IFK kanssa kaiken mahdollisen, että oliko se kakkosesta divarista niin liikaa ja sitten on käyty välillä ykkösessä ja nostu takaisin liikaa. Ja onneksi Jugi nähdään vielä Rödassa tänä vuonna myös, että vaikka ikä alkaa olemaan niin ja ollaan ehkä pudottu pikkusen alemmas keskikentän pohjapelaaja, joka on nyt pelannut topparina välillä tuossa talvikaudella, niin onneksi jalka vielä liikkuu siihen malliin, että hänelle sopimus tarjottiin. Hänessä kiteytyy kyllä paljolti semmoinen mentaliteetti, mitä IFK:ssa kaivataan ja mitä IFK-fanit odottaa, ja hän pystyy sitä niin kuin tuomaan sitä vaatimustasoa ja sitä yleistä seurakulttuuria sitten näille uusille hankinnoille. Että nämä on niin kuin
sillä lailla jatkuvuuden kannalta ja sen identiteetin kannalta erittäin tärkeitä pitää joukkueessa, että sulla on joku, joka sitä kyllä viestiä niin kuin vie eteenpäin, että uudet kaverit tietää, mihinkä tänne ollaan tultu, että IFK:lla on hyvät fanit ja vaativat fanit ja perinteikäs seura, niin siinä on semmoisia asioita sitten justiin, mitä Jukka Halme ja Päri niin kantaa harteillaan ja välittää muille. Että. Varmaan kertoo jotain siitä, että jokainen meistä on pelannut Jukka Halmetta vastaan ja me ollaan nyt ottelustudiossa ja Jukka Halme on ilmeisesti mahdollisesti avauskokoonpanossa sitten lauantaina 2.4. täällä SIK-vieraana, niin kyllä huikea ura ja mielenkiintoista nähdä koko IFK-joukkue. Loistavat nostot teiltä. Onko tulosveikkausta? Tulosveikkausta. Kyllä mä sanon, että Seinäjällä juhlitaan kauden avausvoittoa saman tein, niin mä sanon, että 2-0 SIK. Sanoit 2-0. Mä mietin, mulla oli kaksi lukua mielessä, mutta mulla oli 3-1 ja 2-0 oli mielessä, mutta mä sitten mietin, että mä en välttämättä vielä usko tuohon IFK on näyttänyt aika rikkonaiselta kuitenkin tässä talvikaudella, niin mä sanon 3-0. Joo. Aika itse varmalla veikkauksella lähdetään liikenteeseen, että ekat pelit on aina vaikeita, se kannattaa muistaa. Ja se ei välttämättä ole nyt, kaikki pallasta ei ole vielä kohdillaan, siitä ei välttämättä tule maailman hienointa, kauneinta jalkapallotapahtumaa sillä lailla, että kentällä pallo liikkuu ja on mahtavaa. Toivottavasti tulee, mutta tuppaa olemaan vähän näin, että ensimmäiset pelit on sitten, välillä on vauhtia enemmän kuin järkeä. Ja sehän on viihdyttämään myös sekin, että toivottavasti on paljon vaarallisia tilanteita ja vauhtia tossa. Ja varmasti tunnetta tulee olemaan, kun miettii kumpaankin jengiin, niin ainakin historian saatossa nämä on ollut aika jopa kuumia nämä pelit. Et siinä mielessä ne ei varmasti niinku vauhdista ei jää kiinni kyllä. Ei, ja temperamenttia löytyy IFK-joukkoista aika paljon ja niistä löytyy SIK:ltakin. Ja pitää muistaa, että nyt on faneja tulossa katsomoihin. On kuullut huhua, että IFK:lta olisi tulossa paljon kannattajia matsiin. Että toivotaan, että laulu raikaa ja on mahtava tapahtuma sitten kaikille katsojille. Kyllä. Eli 2.4. lauantaina ovet aukeaa kello 15. Pre-game silloin. Siellä on pelaajahaastattelua ja muuta tapahtumaa. Ottelu käyntiin kello 17 ja vielä ottelun jälkeen esiintyy hovimuusikko Ilkka. Kaikki niin sanotusti samaa rahaa, ei muuta kuin tervetuloa ja kiitos asiantuntijat. Eiköhän me laita Kouvolan lakulla vielä suut makia. Ehdottomasti. Lakut mieleen. Nähdään lauantaina. Nähdään. Kiitos. Kiitos.